lähtee. Ilta ja Helmi, tervetuloa linjoille. Mutta tässä on tosiaan sivulla nämä. Ja sitten uutta. Täältä tulee nimittäin Sword and Shield Trainer Collection, tämmönen boksi. Ja nyt katsotaan mitä täällä on, koska tämmöistä me ei olla livessä avattu kertaakaan. Mä oon yhden avannut itselle ja nyt ensimmäinen päästään avaa sitten Sibulalle. Oliko Sibula valmis? Niin lähdetään avaamaan. Tää on Näkkärbox, Harkkar Näkkärbox. Harkkar sanoo voirasioita. Sopisi aika hyvin tuohon noin. Hei Pousa 75, kiitos kanavan seuraamisesta. Mahtavaa, 4 puuttuu enää 600. Ihan mieletöntä. Kohta meillä on 600 täynnä. Mä mataudu. Kohta se tulee. Ai että. Mut katsotaan minkälainen Näkkärbox täältä tulee. Nääkin on... Jaha, vielä ei tiedetä. Kattokaa. Mysteeri säilyy. Pekka Mikael hyvältä sairastuvalta, tervetuloa sairastamaan tänne, sitten toivottavasti olo paranee, ja nyt Näkkärboxista tulee, sieltä tulee, onko tää hoppi tulee sieltä, treeneri, saatiin sieltä, tää on eri kuin mikä meillä oli, kukakohan meillä oli tossa, mä on varma, mutta tosiaan, täältä löytyy treeneri, sitten löytyy treenerin toi promokortti. Täytyy 3 pakkaa. Täällä on täältä Volcarona-settiä, Originia ja sitten on Nine Colorsia. Ja mä näytän tuosta, mitä täällä sisällä on. Tässähän ei ollut vielä kaikki, koska täällä sisällä on, tää kun liuuttaa auki, niin täällä on vielä nämä hop-sleevit, mitä täältä tulee. Se kurkkii sieltä. Mutta noi sleevit tulee tuohon mukaan. Tommonen boksi. Tulisi, että se ei mahu tuohon kuvaan. Näytetään se tonne sivuun jo. Avataan noin pakat, mitä täältä tulee. Nyt sitä Sirba Rutun Salars. Katsotaan mitä tulee. Tuosta lähtee Volcarona-setti ensin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Sitten mennään noihin muihin. Mutta tästä Sibulalle lähdetään katsomaan mitä täältä tulee. Täältä tulee ainakin pupunen. Milkry. Sitten löytyy trainereita pikkasen. Volcarona V. Volcarona-pakasta tulee Volcarona V. Sitten löytyy Premium Battle Passi. Ja sitten vielä yksi trainereista. Sharpak. Ville. Näistäkin saattaa löytyä vaikka mitä erikoisuus.